No moi taas. Kuule, mä haluaisin puhua sellaisista kauniista hyveistä kuin kärsivällisyys. Se on kyllä aika haastava hyve mulle itselleni. Mä oon sen kokenut tuhansia kertoja, kun mä oon yrittänyt esimerkiksi tehdä tällaisia pieniä videoita. Aina kun on jotain, mikä ei oikein onnistu teknisesti tai muuten, niin se on niin turhauttavaa. Ja mä haluaisin antaa sen yhden idean, joka mä sain tässä hiljattain lukea sen erästä hyvää kirjaa. Ja se on se, että kärsivällisyyden juuret on nöyryydessä. Ja sehän se on kaikkein nöyryttävintä, että kun huomaa itsessään kärsimättömyyttä, niin huomaa, ai miten ylpeä sitä on. Eli aika paha. Mutta, eli kärsivällisyys on tosi kaunis hyvä. Jos mietitään yhteiselua muiden ihmisten kanssa, miten tärkeää se on, että me ollaan kärsivällisiä muita kohtaan. Ja miten turhauttavaa se on, kun joku on kärsimätön ja aina valittaa ja muuta sellaista, ja varsinkin jos se on minä itse, joka aina on niin kuin se kärsimätön, se on tosi turhauttavaa. Ja sitten tietysti, jos ajatellaan meidän omaa elämää, niin kärsimätön ihminen on onneton, jatkuvasti tyytymätön. No, kärsivällisyys on tietysti sanana sellainen, että se tulee kärsimyksestä, kärsimisestä. Se on sitä kykyä kärsiä jotain, kärsiä ehkä jotain kipuakin tai tuskaa, mutta ennen kaikkea kärsiä muita ihmisiä, kärsiä heidän olemassaoloa, kärsiä heidän heikkouksia ja puutteita ja sitten tietysti meidän omia myös. No, kärsivällisyys yleensä koetellaan sellaisissa elämän ja arjen pienissä haasteissa. Mä itse asiassa usein ajattelen olevani sellainen äärimmäisen kärsivällinen ja rauhallinen ihminen, mutta sitten tulee ne hetket, jolloin se kärsimättömyys tuolla pulpahtaa esiin. Yksi niistä on tietysti autoa ajaessa. Mä usein en nykyään joudu onneksi autoa ajamaan, yleensä pyrin menemään kävellen tai pyörällä täällä Helsingissä varsinkin, mutta joskus menen autolla ja sitten se on niin aina sellaista, että kun jotkut valot ja nämä punaiset valot ja ties kuka hidastelija ja muuta sellaista, niin kyllä se jatkuvasti se semmoinen luontainen tai synninen alfa-uros sieltä kuoriutuu esiin ja turhautuu. Ja toinen asia, joka mulle aiheuttaa aina semmoisia turhautumisia, on tietysti muut ihmiset. No, ei toivottavasti tämä ei ole mikään skandaali sulle, mutta se on ihan normaalia meillä ihmisillä, että muiden ihmisten viat ja heikkoudet ja puutteet voi olla aika turhauttavia, varsinkin jos ne koskee sellaista asiaa, joka on meillä itselläkin vaikeaa. Mä nimittäin itse huomaa jatkuvasti sen, että jos joku vaikka myöhästelee, niin musta se on todella ärsyttävää. Mutta mä tiedän, että se mulla on itse ihan sama pahe. Miksi sitten kärsimättömyys kumpuaa ylpeydestä, eli nöyryyden puutteesta? No sehän on pohjimmiltaan sitä, että mä ajattelen olevani niin kuin maailman keskipiste. Maailman napa, niin kuin sanotaan. Eli maailma pyörii niin kuin mun ympärillä, ja jos asiat ei mene niin kuin minä tahdon, ja minä olen suunnitellut, ja minä odotan, niin sitten mä turhaudun. Ja siinä on semmoinen syvällisempikin pointti. Nöyryyden puute, eli tämmöinen itsekeskeisyys ja vääristynyt käsitys mun minän tärkeydestä, johtaa itse asiassa toivon puutteeseen. En tiedä, koskaan ajatellut sitä, mutta näin se todella on. Nimittäin toivo, semmoinen todella toiveikas, optimistinen käsitys tulevaisuudesta ja ennen kaikkea siis koko meidän elämän merkityksestä voi perustua vaan siihen, että me luotetaan Jumalan kaitselmukseen. Muuten se on aina viime kädessä vaan hyvää tuuria tai sitten sitä, että mä itse ponnistuksillani saan aikaan kaikenlaista, mutta silloinhan mä oon aina kärsimätön, koska se on ikään kuin mun käsissä se, että elämä on arvokasta ja mielekästä. Mutta jos mulla on taas toivoa, sitä jumalallista toivoa, sitä Jumalan vuodattamaa, pyhän hengen antamaa toivoa ja luottamusta, se perustuu paljon syvällisempään ja varmempaan tosiasiaan. Siihen, mitä Paavali sanoi, että kaikki asiat, siis kaikki asiat yhdessä vaikuttavat niiden hyväksi, jotka Jumalaa rakastaa. Se on aikamoinen uskon loikka, että sanoo näin ja uskoo näin. Mutta sitten jos tuolla uskoo näin, niin siitähän tulee se ääretön toivo, se luottamus, se optimismi, että kaikki, ihan kaikki asiat voi palvella sitä Jumalan suunnitelmaa myös koskien mua, koska mä yritän rakastaa Jumalaa niin kuin sinäkin, vaikka me tehdään sitä epätäydellisesti, mutta ei se mitään, me yritetään. Niin
siitä seuraa se, että kaikenlaiset muiden heikkoudet, vastoinkäymiset, ennen kaikkea ne meidän omat heikkoudet ja vaikeudet, voi todella palvella sitä Jumalan suunnitelmaa, joka on ennen kaikkea mun pyhitys ja mun semmoinen yliluonnollinen hedelmällisyys. Ja se on paradoksaalista, että mun heikkoudet voi palvella sitä, mutta totta kai ne voi, koska ne on tilaisuuksia tulla nöyremmäksi, ja mitä nöyrempi mä olen, sitä enemmän Jumala voi antaa mulle niitä jumalallisia, yliluonnollisia lahjojaan. Eli todella pyhittää mua mun heikkoudesta huolimatta. Miten siis kasvaa kärsivällisyydessä? No, rukoileminen, kaikki se, mikä auttaa meitä kohottamaan meidän ajatuksia kohti Jumalaa ja unohtamaan meidät itsemme, se on sen hyväksi. Ja ehkä joskus voit tietoisesti tehdä niin, että kun semmoinen kärsimättömyys tulee pintaan, niin suljet silmät ihan hetkeksi. Ehkä jos ajat autua, niin ei kannata sulkea silmiä, paitsi jos on odottaa punaisissa valoissa. Ja sanot jotain, Herra, auta mua luottamaan enemmän. Auta mua jättäytymään sun käsiin. Auta mua unohtamaan tämä itseni ja oma itsekeskeisyyteni. Auta mua palvelemaan muita. Ja sillä tavalla ikään kuin sivuvaikutuksena tulee myös rauhaa, kärsivällisyyttä, sitä meidän epätäydellisyyden sietämistä. Eli pyritään olemaan kärsivällisempiä, kasvamaan tässä hyveessä, joka on niin kaunis, niin hyväksi meidän yhteiselolle muiden ihmisten kanssa ja niin hyväksi meidän mielenrauhalle. Pyritään olemaan muiden ihmisten seurassa ilon ja rauhan kylväjiä. Kiitos, että katsoit tämän videon ja pyydän, että myös rukoilet mun puolesta. Jos et ole tilannut tätä kanavaa, muista klikata, että tilaat sen ja jakaa myös näitä videoita, jos niistä tykkäät. Ja nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!